Oppitunti 1. Ihmisoikeuksien ymmärtäminen. Hei Anna, olen pohtinut tavoitteitamme ja uskon, että sen ratkaiseva sysäys on ihmisoikeuksien tunnustaminen. Hei John, tämä on syvällinen oivallus. Miten ihmisoikeuksien tunnustaminen voi mielestäsi saada aikaan muutosta? Kun ihmisoikeudet tunnustetaan, se luo perustan oikeudenmukaisuudelle ja tasa-arvolle sekä vahvistaa yksilöitä ja yhteisöjä. Täysin. Se edistää ympäristöä, jossa ihmiset tuntevat olonsa arvostetuiksi ja heillä on rohkeutta puolustaa itseään. Täsmälleen. Ihmisoikeuksiin liittyvä koulutus on elintärkeää. Voivatko tiedotuskampanjat mielestäsi edistää tehokkaasti tätä ymmärrystä? Ehdottomasti. Kampanjat voivat valaista ihmisiä heidän oikeuksistaan ja rohkaista heitä vastustamaan epäoikeudenmukaisuutta. Ja sosiaalisella medialla on merkittävä rooli näiden viestien nopeassa levittämisessä, eikö niin? Kyllä, se on tehokas työkalu tuen saamiseen ja tarinoiden jakamiseen, jotka voivat resonoida laajemman yleisön kanssa. Olen samaa mieltä. On innostavaa nähdä aktivismin kasvavan vastauksena näihin alustoihin ja kiinnittää huomiota kriittisiin kysymyksiin. Oppitunti 2. Pyöräilyharjoituksena. Huomenta Anna, olen viime aikoina ajatellut pyöräilyä. Onko pyöräily hyvä harjoitus laihduttamiseen? Hei John, kyllä, se polttaa ehdottomasti kaloreita ja voi olla tehokas tapa pudottaa kiloja. Se on hienoa kuulla. Kuinka monta kaloria luulet jonkun polttavan tyypillisen pyöräilyn aikana? Se vaihtelee, mutta pyöräily voi polttaa noin 400–600 kaloria tunnissa intensiteetistä riippuen. Se on aika vaikuttavaa. Lisäksi se on vähäinen, joten se on helpompi nivelille kuin juokseminen. Täsmälleen. Se on loistava vaihtoehto ihmisille, jotka haluavat laihtua ilman loukkaantumisriskiä. Vammoista puheen ollen, onko sinun mielestäsi välttämätöntä käyttää suojavarusteita pyöräillessä? Täysin. Kypärä on tärkeä, ja pehmustetut sortsit voivat tehdä pidemmästä ajosta paljon mukavampaa. Hyvä pointti. Turvallisuuden tulee aina olla etusijalla, varsinkin kun nautit tällaisesta hauskasta toiminnasta. Oppitunti 3. Matkustuskomplikaatioiden käsittely. Hei Anna, kuulin viimeaikaisesta matkakokemuksestasi. Maksoivatko he lippusi tai tarjosivatko he mitään korvausta? Hei John, kyllä, he hyvittivät lippuni lennon peruuntumisen vuoksi, mutta se kesti melko kauan. Se on turhauttavaa. Pitkät odotusajat palautusten saamisessa voivat olla melko epämukavia. Kommunikoivatko he hyvin koko prosessin ajan? Ei todellakaan. Päivityksiä oli vähän, mikä teki siitä entistä stressaavampaa. Voin kuvitella. Selkeä viestintä on erittäin tärkeää tällaisissa tilanteissa. Jouduitko varaamaan lentoja uudelleen? Kyllä, minun piti varata uusi lento viime hetkellä, ja se oli paljon kalliimpi. Se on valitettavaa. On hyvä tietää oikeutesi matkustajana. Tarjosivatko he ylimääräistä korvausta vaivasta? He eivät tarjonneet mitään hyvityksen lisäksi, mikä oli pettymys. Odotin heiltä enemmän. On aina hyödyllistä tietää, kuinka ottaa yhteyttä asiakaspalveluun tällaisissa tapauksissa. Toivottavasti seuraava matkakokemuksesi on paljon sujuvampi. Oppitunti 4. Harrastukset ja vapaa-ajan aktiviteetit. Hei Anna, mitä tykkäät tehdä vapaa-ajallasi? Hei John,
pidän todella kitaran soittamisesta ja maalaamisesta. Se auttaa minua rentoutumaan ja ilmaisemaan luovuuttani. Se on upeaa. Kauanko olet soittanut kitaraa? Olen pelannut nyt noin 5 vuotta. Rakastan uusien laulujen oppimista. Entä sinä? Nautin lukemisesta ja retkeilystä. Molemmat toiminnot antavat minulle mahdollisuuden tutustua erilaisiin maailmoihin ja nauttia luonnosta. Se kuulostaa virkistävältä. Onko sinulla suosikkikirja tai genre? Pidän erityisesti fantasiaromaaneista. Ne kuljettavat minut maagisiin maailmoihin. Fantasia on hieno genre. Arvostan, kuinka se herättää mielikuvitusta. Yhdisteletkö koskaan harrastuksiasi? Joskus. Otan kitarani ulos vaeltaessani ja soitan luonnonkauniilla paikalla. Se kuulostaa täydelliseltä yhdistelmältä kiinnostuksen kohteitasi. Luonnon täytyy inspiroida musiikkiasi. Täysin. Rauhallisessa ulkona on jotain, mikä lisää luovuutta. Oppitunti 5. Kauneustuotteet ja hiustenhoito. Huomenta, Anna. Huomasin, että meikkisi näyttää upealta tänään. Mitä tuotteita käytät yleensä? Hei John, kiitos. Käytän meikkivoidetta, ripsiväriä ja hieman poskipunaa. Se antaa minulle raikkaan ilmeen. Se kuulostaa hienolta. Käytätkö myös hiustuotteita hiustesi muotoiluun? Kyllä, siellä on myös hiuslakka ja geeli. Ne auttavat pitämään kampaukseni paikoillaan koko päivän. Se on fiksua. Olen kuullut, että harjat ja kammat ovat myös välttämättömiä hiusten ylläpitämisessä. Ehdottomasti. Hyvä harja voi vaikuttaa merkittävästi siihen, miltä hiukset näyttävät ja tuntuvat. Onko sinulla suosikkiharjaa tai kampaa, jota suosittelet? Pidän parempana leveähampaista kampaa asioiden selvittämiseen. Se on hellävarainen hiuksille ja ehkäisee katkeilua. Kuulostaa hyvältä valinnalta. Hiustenhoito voi olla melko rutiinia, mutta se on sen arvoista kiillotetun ilmeen vuoksi. Oppitunti 6. Skotlannin kulttuuriin tutustuminen. Hei Anna, oletko koskaan maistanut skotlantilaista ruokaa nimeltä haggis? Hei John, olen kuullut haggisista, mutta en ole koskaan kokeillut sitä. Millaista se on? Se on mausteinen ruokalaji, joka on valmistettu lampaan sydämestä, maksasta ja keuhkoista, sekoitettuna mausteisiin ja kauraan. Se on aika ainutlaatuinen. Se kuulostaa kiehtovalta. Tarjotaanko sitä yleisesti Skotlannissa? Kyllä, siitä nautitaan usein juhlien aikana, erityisesti Burns Nightiina. On kiehtovaa, miten ruoka liittyy kulttuuriin. Onko Skotlannissa muita perinteisiä ruokia? Ehdottomasti. Mukana on myös niips ja tatties, jotka ovat nauris- ja perunamuusia, jotka tarjoillaan haggisin kanssa. Se kuulostaa herkulliselta. Nykyään Skotlanti on edelleen osa yhdistynyttä kuningaskuntaa, mutta jotkut skotlantilaiset pyrkivät itsenäisyyteen. Kyllä, kulttuurinen ylpeys on vahva skottien keskuudessa. On mielenkiintoista nähdä, kuinka ruoka vaikuttaa heidän identiteettiinsä. Oppitunti 7. Tutustu Kanadan kauneimpaan kaupunkiin. Hei Anna, oletko koskaan käynyt Kanadan kauneimmassa kaupungissa? Hei John, kyllä. Olen käynyt Quebec Cityssä ja mielestäni se oli aivan viehättävä. Mitä ajattelit? Se on upeaa. Vanhalla kaupungilla on niin ainutlaatuinen luonne.
Osittain se on asioiden mittakaava, joka tekee siitä niin houkuttelevan. Olen samaa mieltä. Kapeat mukulakivikadut ja historialliset rakennukset luovat maagisen tunnelman. Ja arkkitehtuuri on uskomatonta. Huomasitko eurooppalaisen vaikutuksen suunnittelussa? Täysin. Tuntuu kuin olisit astunut eri aikaan ja paikkaan. Oletko kokeillut paikallisia ruokia ollessasi siellä? Kyllä, minulla oli poutine ja tourtiere. Ne olivat herkullisia. Entä sinä? Kokeilin ohukaisia ja vahterasiirappia. Ne olivat ihanat. On hienoa nauttia paikallisista makuista. Se todella parantaa matkakokemusta. Oletko käynyt muissa Kanadan kaupungeissa, joita pidit yhtä kauniina? Oppitunti 8. Elämää näytön ulkopuolella. Huomenta Anna, olen miettinyt, kuinka pääsisin ulos ja nauttisin elämästäni sen sijaan, että katsoisin vain näyttelijöitä ja esityksiä. Hei John, tämä on virkistävä näkökulma. Mistä aktiviteeteista pidät, jotka tuovat sinut ulos? Rakastan patikointia ja luontoon tutustumista. Se on paljon tyydyttävämpää kuin näytön edessä istuminen. Olen täysin samaa mieltä. Ulkona oleminen voi virkistää. Oletko viime aikoina löytänyt uusia polkuja? Kyllä, löysin kauniin polun, joka johtaa vesiputoukseen. Näkymä oli ehdottomasti vaelluksen arvoinen. Se kuulostaa hämmästyttävältä. Luonnolla on tapa inspiroida meitä. Retkeiletkö mieluummin yksin vai ystävien kanssa? Nautin molemmista. Yksin vaellus voi olla rauhallista, mutta kokemusten jakaminen ystävien kanssa voi olla hauskaa. Täsmälleen. On hienoa luoda muistoja yhdessä. Oletko ajatellut kokeilla muita ulkoiluaktiviteetteja? Harkitsen kalliokiipeilyä. Vaikuttaa jännittävältä haasteelta, jossa yhdistyvät seikkailu ja kunto. Oppitunti 9. Matkan suunnittelu. Hei Anna, olen ajatellut matkan suunnittelua. Onko sinulla vinkkejä mistä aloittaa? Hei John, se on jännittävää. Hyvä ensimmäinen askel on päättää määränpääsi ja budjettisi. Tuossa on järkeä. Haluan valita paikan, joka tarjoaa sekä rentoutumista että seikkailua. Voit harkita paikkoja kuten Costa Rica tai Uusi-Seelanti. Heillä on kauniita maisemia ja paljon toimintaa. Ne kuulostavat täydelliseltä. Pitäisikö minun varata majoitus ennen lähtöä? Kyllä, on viisasta varata etukäteen, varsinkin sesonkiaikoina. Oletko miettinyt, minkä tyyppistä majoitusta haluat? Pysyn mieluummin paikallisissa majataloissa tai hostelleissa uppoutuakseni täysin kulttuuriin. Se on hieno idea. Yhteydenpito paikallisten kanssa voi parantaa matkakokemustasi. Täsmälleen. Olen myös utelias löytämään ainutlaatuisia kokemuksia, kuten paikallisia festivaaleja tai markkinoita. Oppitunti 10. Kielellisten esteiden voittaminen. Hei Anna, olen miettinyt kieliongelmaa, jonka kohtasin muutessani tänne. Hei John, tämä on tärkeä aihe. Vaikka olin oppinut englantia lukiossa lähes 5 vuotta, oli silti haastavaa puhua sujuvasti. Voin samaistua. Usein luokkahuoneympäristö on niin erilainen kuin tosielämän keskustelut. Oliko sinun vaikea ymmärtää äidinkielenään puhuvia? Ehdottomasti. Heidän aksenttinsa ja nopeudensa tekivät kaiken saamisen vaikeaksi.
Miten selvisit siitä? Uppouduin englanninkieliseen mediaan, elokuviin, musiikkiin ja podcasteihin. Se auttoi minua tottumaan kielen rytmiin. Se on loistava strategia. Aloin harjoitella ystävien kanssa, mikä todella lisäsi itseluottamustani. Harjoittelu muiden kanssa on tärkeää. Huomasin myös, että virheiden tekeminen on osa oppimisprosessia. Tuntuiko sinusta samoin? Täysin. Opin niin paljon virheistäni. On tärkeää omaksua heidät mieluummin kuin pelätä. Täsmälleen. Mitä enemmän osallistumme, sitä enemmän kehitymme. Kyse on sinnikkyydestä ja harjoittelusta. Oppitunti 11. Leirintäsuunnitelmat ja budjetointi. Huomenta Anna, oletko ajatellut leirintämatkaamme? Ajattelin, että voisimme rentoutua tulen ääressä ja valmistaa aterioita. Hei John, kuulostaa hyvältä. Ruuanlaitto ulkona lisää kokemusta. Mitä aterioita sinulla on mielessä? Ajattelin yksinkertaisia ruokia, kuten pastaa ja grillattuja kasviksia. Ne on helppo valmistaa. Kuulostaa herkulliselta. Pitääkö meidän harkita budjettiamme matkalle? Kyllä, ehdottomasti. Mielestäni meidän pitäisi hahmotella ruoka, varuste ja leirintäalueen maksut. Se on fiksu lähestymistapa. Onko sinulla budjetti mielessä? Ajattelin noin $200 koko matkalle, jonka pitäisi kattaa kaikki. Se vaikuttaa järkevältä. Voisimme säästää ottamalla omat laitteet mukaan vuokraamisen sijaan. Hieno idea. Ennakkosuunnittelu auttaa meitä nauttimaan matkasta ilman stressiä. Oppitunti 12. Spontaanit kokoontumiset. Hei Anna, kuulostaa hyvältä. Mikä on tilaisuutemme kokoontumiselle? Hei John, ei ole erityistä tilaisuutta. Halusin vain saada kaikki yhteen pitämään hauskaa. Rakastan sitä ideaa. Rento tapaaminen voi olla nautinnollisinta. Kuinka monta ihmistä kutsut? Ajattelen kutsuvani muutaman läheisen ystävän. Se luo mukavan tunnelman. Tuossa on järkeä. Onko teillä suunnitteilla aktiviteetteja illalle? Ajattelin, että voisimme pelata lautapelejä ja ehkä pitää pienen karaokeistunnon. Kuulostaa hurjalta. Sekoituspelejä ja musiikkia viihdyttää kaikkia. Täsmälleen. Lisäksi se on loistava tapa vahvistaa ystävyyssuhteitamme. Mitä välipaloja meidän pitäisi valmistaa? Suosittelen suolaisen ja makean yhdistelmää sipsejä, dippejä ja ehkä joitain leivonnaisia. Oppitunti 13. Maavaihtoehtojen tutkiminen. Hei Anna, luin kuinka joillakin ihmisillä oli huonoa onnea sovintokauden aikana. Hei John, tämä on mielenkiintoista. Mitä vaihtoehtoja heillä oli? Yksi vaihtoehto oli muuttaa länteen, missä maa oli ilmaista tai erittäin halpaa. Se oli suuri veto monille perheille. Tuossa on järkeä. Lupaus kohtuuhintaisesta maasta on täytynyt houkutella. Kohtasiko he haasteita? Kyllä, usein maa oli rakentamaton, joten heidän piti rakentaa koteja ja viljellä satoa tyhjästä. Se kuulostaa pelottavalta. Mutta luulen, että oli myös palkitsevaa luoda koti tyhjästä. Ehdottomasti. Saavutustunteen on täytynyt olla valtava. On kiehtovaa, kuinka tällaiset päätökset muokkasivat yhteisöjä.
Totta. Se osoittaa noiden varhaisten uudisasukkaiden joustavuuden. Oletko koskaan ajatellut muuttaa paikkaa tällaisten mahdollisuuksien vuoksi? Silloin tällöin. Ajatus uuden aloittamisesta uudessa paikassa on houkutteleva, varsinkin jos kasvumahdollisuuksia on. Oppitunti 14. Näkyvyyden lisääminen liiketoiminnassa. Huomenta Anna, olen miettinyt tapoja lisätä näkyvyyttämme markkinoilla. Hei John, tämä on hieno huomio. Mitä strategioita meidän pitäisi mielestäsi harkita? Mietitään ideoita ja arvioidaan uudelleen nykyisiä markkinointiponnistelujamme. Ehkä voisimme vahvistaa läsnäoloamme sosiaalisessa mediassa. Täysin. Sitouttava sisältö alustoilla, kuten Instagram ja Twitter, voi herättää enemmän huomiota. Oikein. Voisimme myös tehdä yhteistyötä vaikuttajien kanssa tavoittaaksemme laajemman yleisön. Se on fiksu liike. Lisäksi verkkotapahtumien isännöinti voi herättää vilinää ja houkutella ihmisiä. Pidän siitä ajatuksesta. Sen avulla voisimme olla suoraan vuorovaikutuksessa yleisömme kanssa ja kerätä arvokasta palautetta. Täsmälleen. Suhteiden rakentaminen on tärkeää. Meidän pitäisi myös miettiä, kuinka hyödyntää asiakkaiden kokemuksia. Hieno pointti. Positiiviset arvostelut voivat parantaa merkittävästi uskottavuuttamme ja houkutella uusia asiakkaita. Oppitunti 15. Oikean koon valinta. Hei Anna, olen ostamassa uutta takkia, mutta en ole varma koosta. Minkä kokoinen minun pitäisi saada? Hei John, suosittelen, että hankit kokoa tai 2 isompaa istuvuuden takaamiseksi, varsinkin jos aiot ostaa sen alle. Se on hyödyllinen vinkki. Olen usein huomannut, että koot voivat vaihdella merkkien välillä. Kyllä, se on totta. Tarkista aina merkin kokotaulukko varmistaaksesi, että löydät parhaan istuvuuden. Hyvä neuvo. Onko myymälässä kokeileminen mielestäsi parempi kuin netistä tilaaminen? Sen kokeileminen on ihanteellista, mutta jos teet ostoksia verkossa, etsi kauppoja, joissa on helppo palautuskäytäntö. Tuossa on järkeä. Inhoan jäädä kiinni johonkin, joka ei sovi. Täsmälleen. Mukavuus on avainasemassa pukeutumisessa. Lisäksi haluat luottaa siihen, mitä käytät. Varmasti. Pidän sen mielessäni ostaessani uutta takkiani. Oppitunti 16. Musiikilliset harrastukset ja harjoitukset. Hei Anna, olen huomannut, että olet soittanut kitaraa äskettäin. Se on vaikuttavaa. Hei John, kiitos. Olen todella nauttinut siitä. Käytkö kurssilla vai opitko itse? Toistaiseksi opin itse. Katson netistä tutoriaaleja ja harjoittelen päivittäin. Entä sinä? Aloitin verkkotunneilla, mutta olen viime aikoina siirtynyt itseopiskeluun. Se antaa minulle lisää joustavuutta. Se on fiksu lähestymistapa. Onko sinulla suosikkikappaletta, jonka soittamisesta pidät? Kyllä. Rakastan Hotel Californian pelaamista. Melodia on mukaansa tempaava. Entä sinä? Työskentelen Wonderwallin Y-parissa. Se on klassikko ja melko suosittu ystävieni keskuudessa. Hieno valinta. Esitätkö kenellekään vai pidätkö sen yksityisenä? Pelaan pääasiassa itselleni, mutta olen pelannut muutaman kerran ystävilleni. Entä sinä? Soitan silloin tällöin avomikroilla.
Se on hermoja raastavaa, mutta palkitsevaa. Se kuulostaa jännittävältä. Esiintyminen voi todella parantaa taitojasi ja lisätä itseluottamusta. Oppitunti 17. Tulevaisuuden toiveet. Huomenta Anna, olen pohtinut tulevaisuuden toiveitamme. Hei John, kuulostaa mielenkiintoiselta. Mitä ajatuksia sinulla on? Emme vain halua seurata, vaan jopa ylittää 1900-luvun saavutukset Amerikassa. Se on kunnianhimoa. On tärkeää rikkoa rajoja ja pyrkiä korkealle. Mihin alueisiin meidän pitäisi mielestäsi keskittyä? Uskon, että teknologia ja kestävyys ovat tärkeitä. Innovaatiot näillä aloilla voivat johtaa merkittävään edistymiseen. Täysin. Meidän on myös otettava huomioon sosiaalinen tasa-arvo varmistaaksemme, että kaikki hyötyvät edistymisestä. Täsmälleen. Menneisyyden ansojen välttäminen on ratkaisevan tärkeää. Tarvitsemme osallistavaa kasvua. Olen samaa mieltä. Eri alojen välinen yhteistyö voi auttaa meitä saavuttamaan tasapainoisen tulevaisuuden. Hyvin sanottu. On jännittävää pohtia tulevia mahdollisuuksia. Oppitunti 18. Terveellisten tapojen luominen. Hei Anna, olen huomannut, että nukkumaanmenoajan luominen auttaa minua nukkumaan paremmin. Hei John, se on hieno tapa. Mitä rutiinisi sisältää? Yleensä rauhoittelen lukemalla kirjaa ja himmentäen valoja. Se viestii keholleni, että on aika levätä. Se kuulostaa tehokkaalta. Vältän myös kofeiinia iltaisin, jotta voi nukahtaa helposti. Hyvä idea. Kofeiini voi todella häiritä unirytmiä. Onko sinulla muita vinkkejä hyvään unihygieniaan? Yritän pitää makuuhuoneeni viileänä ja pimeänä, mikä on suuri ero. Se on fiksua. Olen kuullut, että ruutuajan rajoittaminen ennen nukkumaanmenoa voi myös parantaa unen laatua. Täysin. Näytöistä tuleva sininen valo voi häiritä melatoniinin tuotantoa. Kyse on suotuisan ympäristön luomisesta lepoa varten. Minun on noudatettava näitä tapoja nukkuakseni paremmin. Oppitunti 19. Uusien naapureiden esittely. Hei Anna, tapasin juuri tänään uuden naapurin. Hänen nimensä on Alice. Hei John, se on jännittävää. Mitä Alice sanoi, kun tapasit hänet? Hän sanoi, tervetuloa naapurustolle. Nimeni on Alice. Mikä on sinun? Se oli niin ystävällinen esittely. Se kuulostaa ihanalta. On tärkeää, että sinulla on hyvät suhteet naapureihin. Chattailitko jonkin aikaa? Kyllä, puhuimme yhteisöstä ja joistakin paikallisista tapahtumista. On hienoa saada tietoa alueesta joltakin täällä asuvalta. Täysin. Luuletko kutsuvasi hänet kahville tai jotain? Haluaisin. Se on mukava tapa luoda yhteyksiä ja oppia lisää toisistaan. Ehdottomasti. Lisäksi se voi johtaa yhteisten kiinnostuksen kohteiden ja toimintojen löytämiseen. Täsmälleen. Odotan innolla, että pääsen tutustumaan häneen paremmin ja ehkä tapaan myös muita naapureita. Oppitunti 20. Korut ja henkilökohtainen tyyli. Hei Anna, etsin tyylikästä rannekorua täydentämään korukokoelmaani. Hei John, kuulostaa hauskalta tehtävältä. Mitä tyyliä harkitset?
Ajattelen jotain ainutlaatuista, ehkä värikkäillä helmillä tai monimutkaisilla kuvioilla. Se antaisi ehdottomasti kannanoton. Pidätkö mieluummin rennompia vai muodollisia rannekoruja? Pidän molemmista, mutta kalistun yleensä rentoihin vaatteisiin, joita voin käyttää joka päivä. Se on käytännöllistä. Rento koru voi helposti täydentää erilaisia asuja. Oletko käynyt paikallisissa kaupoissa? Kyllä, vierailin muutamassa putiikissa, mutta tutkin myös verkkovaihtoehtoja laajempaan valikoimaan. Älykäs liike. Verkkokaupoissa on usein monipuolisempaa. Varmista vain, että tarkistat palautuskäytännöt, jos se ei sovi. Hieno pointti. Pidän sen ehdottomasti mielessäni etsiessäni täydellistä rannekorua. Oppitunti 20. Valmistautumisen tärkeys. Huomenta Anna, olen miettinyt kuinka tärkeää valmistautuminen on elämän eri osa-alueella. Hei John, tämä on mielenkiintoinen aihe. Mitä alueita tarkoitat erityisesti? Puhun sellaisista aloista kuin koulutus ja urakehitys. Se vaatii paljon valmistautumista, materiaalin päivittämistä ja itseoppimista. Täysin. Jatkuva oppiminen on välttämätöntä pysyäksesi ajan tasalla nykypäivän nopeatempoisessa maailmassa. Miten pidät osaamisesi ajan tasalla? Osallistun verkkokursseille ja työpajoihin. Ne tarjoavat arvokkaita oivalluksia ja uusia tekniikoita. Se on hieno lähestymistapa. Minusta on myös hyödyllistä lukea alaani käsitteleviä artikkeleita ja kirjoja. Kyllä, ja verkostoituminen ammattilaisten kanssa voi tarjota uusia näkökulmia ja mahdollisuuksia. Ehdottomasti. Muiden toimialojesi kanssa tekeminen voi innostaa sinua ja pitää sinut motivoituneena. Olen samaa mieltä. Valmistautuminen ja sopeutumiskyky ovat avain menestykseen kaikissa pyrkimyksissä. Oppitunti 22. Anastasian tarina. Hei Anna, luin Anastasiasta, Venäjän viimeisestä suurherttuattaresta. Hänen tarinansa on varsin kiehtova. Hei John, minusta hänen tarinansa on myös kiehtova. Koska tyttö ei kuitenkaan voinut periä Venäjän valtaistuinta, hänen tilanteensa oli monimutkainen. Täsmälleen. Historiallinen konteksti hänen perheensä ja Venäjän valtaistuimen ympärillä lisää syvyyttä hänen tarinaansa. Kyllä, ja hänen kohtaloaan ympäröivä mysteeri on kiehtonut monia vuosien varrella. Mitä luulet hänelle tapahtuneen? Jotkut uskovat, että hän selvisi vallankumouksesta, kun taas toiset uskovat, että hän kohtasi traagisen lopun. Se on mysteeri, joka herättää edelleen keskustelua. Totta. On mielenkiintoista, kuinka legendoja voi muodostua historiallisten henkilöiden ympärille. Niistä tulee osa kulttuuriamme. Täysin. Anastasian tarina on inspiroinut elokuvia ja kirjoja, pitäen hänen perintönsä elossa. Oppitunti 23. Maksuehdot liiketoiminnassa. Huomenta Anna, halusin keskustella tulevan projektimme maksuehdoista. Hei John, tämä kuulostaa tärkeältä. Mitä sinulla on mielessä? Hyväksyyn, että sisällytämme sovitun 25 päivän maksuehdon USD-valuutassa. Se vaikuttaa järkevältä. Se antaa meille tarpeeksi aikaa hoitaa taloutemme tehokkaasti. Täsmälleen. Selkeät maksuehdot estävät myöhempiä väärinkäsityksiä. Ehdottomasti. Se on välttämätöntä hyvien asiakassuhteiden ylläpitämiselle. Olen täysin samaa mieltä. Läpinäkyvät rahoituskäytännöt lisäävät luottamusta ja uskottavuutta.
Kyllä, ja se myös varmistaa, että molemmat osapuolet ovat samalla sivulla koko projektin ajan. Varmasti. Viimeistele tämä yksityiskohta ennen kuin jatkamme sopimusta. Oppitunti 24. Japanilaisen kulttuurin tutkiminen. Hei Anna, olen viime aikoina sukeltanut japanilaiseen kulttuuriin ja historiaan. Se kiehtoo minua. Hei John, kuulostaa mielenkiintoiselta. Mitkä japanilaisen kulttuurin osa-alueet kiinnostavat sinua eniten? Perinteet, kuten teeseremoniat ja festivaalit, ovat kiehtovia. Japani on ehdottomasti tutustumisen arvoinen. Olen samaa mieltä. Muinaisten tapojen ja modernin elämän yhdistelmä luo ainutlaatuisen tunnelman. Oletko ajatellut vierailla? Kyllä, haluaisin mennä. Kirsikan kukkien kokeminen keväällä on bucketlistallani. Se on kaunis näky. Kausivaihtelut Japanissa ovat merkittäviä. Onko sinulla mielessäsi tiettyjä paikkoja? Kioto on listani kärjessä temppeleineen ja puutarhoineen. Entä sinä? Haluaisin nähdä Tokion sen vilkkaan kaupunkielämän ja kulttuurisen monimuotoisuuden vuoksi. Se on täysin erilainen kokemus. Täysin. Jokaisella alueella on oma viehätyksensä, mikä tekee Japanista kaiken kaikkiaan kiehtovan kohteen. Oppitunti 25. Matkavinkkejä sujuvaa matkaa varten. Huomenta Anna, palasin juuri reissulta, ja se oli sujuvaa. Hei John, ihana kuulla. Mistä matkailuvinkkeistä oli sinulle hyötyä? Varmistin saapuvani aikaisin lentokentälle. Se todella auttoi välttämään viime hetken stressiä. Se on fiksua. Matkatavaroiden ennakkotarkastus voi myös säästää monelta vaivalta. Täsmälleen. Pidin myös asiakirjani järjestyksessä, mikä teki lennolle pääsystä helppoa. Hyvä idea. On aina parasta, että kaikki on käden ulottuvilla. Kohtasitko haasteita matkasi aikana? Vain pieni viive, mutta olin valmistautunut, joten se ei häirinnyt minua paljon. Näin mennään. Valmistautuminen voi vaikuttaa valtavasti matkakokemukseesi. Varmasti. Pidän nämä vinkit ehdottomasti mielessäni seuraavaa seikkailua varten. Oppitunti 26. Käsityön ilo. Hei Anna, olen miettinyt, kuinka omin käsin luominen on todella palkitseva kokemus. Hei John, en voisi olla enempää samaa mieltä. Mitä olet luonut viime aikoina? Aloitin puuntööstön, pienten huonekalujen valmistuksen. On ilo nähdä lopputuote. Se kuulostaa hämmästyttävältä. Olen aina halunnut kokeilla sitä. Pidätkö sitä haastavana? Välillä kyllä. Mutta näiden haasteiden voittaminen tekee siitä entistä tyydyttävämmän. Entä sinä? Olen harrastanut keramiikkaa. Saven muotoilu on uskomattoman terapeuttista. Keramiikka kuulostaa rentouttavalta. Oletko tehnyt jotain, josta olet erityisen ylpeä? Kyllä, tein kauniin maljakon. Se ei ole täydellinen, mutta se on ainutlaatuinen ja se tekee siitä erityisen. Siinä käsin tehtyjen esineiden kauneus. Niissä on persoonallinen kosketus, jota et löydä massatuotetuista.